Joo, tosiaan terve vain kaikille katsojille ja tervetuloa uuteen videoon. Ja minä olisin Arttu Kangassa ja tämä olisi minun kanavani Caseman. Ja nyt oltaisiin tää meidän viimeistä peltoa puimassa. Tässä on ollut pikkusen välissä semmoista aikaa, kun mä sen puintivideon uppasin ja näin, että jolla on puitu, kun tää on pitänyt valmistua tämän pellon, kun tää on niin vähän myöhemmässä kylvetty kuin nuo muut ja juolasta aikas mukavasti vielä ja näin edespäin. Ja tosiaan naapurin kärryä tuo raktori, kun naapurilla on meidän nuo isot tutut lainassa ja tänään puitiin sinne navetan takana se lakopelto poikkesi, sitten siinäkin oli naapurin kärryt. Tai no en tiedä oliko. En nyt oo vielä selvitellyt, että tai tiedäkään, että kummat kärryt oli, mutta jommat kummat meidän tai naapurin kärryt jo. Siinä on naapuri, oliko se 8-60 ykkäri ja junkkari 160 kärryt, että silleen. Tää on tätä sammahtaa tuo ruuvi ja sitten tää on puimurilla liian eteenpäin ja annetaan napista tonne torvi sivulle ja laitetaan vissipullo tonne telineeseen ja laitetaan tuosta ulosotonäköisestä katkaisijasta pöytä päälle ja lähdetään puimaan. Ei se sen vaikeampaa pitäisi olla. Se on aika paljon juolasta tässä alla. Tässä ei ole heinänsiementä, että vaan juolasta tuo vihreä, mikä pitäisi syksynä ruiskuttaa sitten pois. Että ei viisi niin paljon energiaa tuota viljalta, kun viljaa ei sitten tuohon saa niin paljon energiaa, kun tuota juolasta on ja sitten on niin raskasta jyvää, että siinä. No, pitää varovasti ja hiljaa ajaa, ettei mene kiviä. Kattelin aika paljon pöydän automatiikkasäätöä, mutta nyt joutuu tässä pikkusen alaspäin laskea kun lakoo, että varmasti pui kaiken. Puimurina toimii Glashaverustaa 60 vuosimallia 2015 ja ensimmäinen syksy meillä oli 2017 ja tää tuli meidän tavallaan kuivaajaporukkaa, missä on 3 henkilöä tällä hetkellä, niin upo uutena. Tässä oli kelatunteja jotain vähän yli 200, että silleen ja sillä näköjään tukous tullut tuo. Kaipa se siitä lähtee kohta. Siä ihan justiin tulin kalusta ja mä söin kotona jotain pikkusen ja katsoin kameraan tai SD-kortin ja lähdin sitten pellolle ja mielessä ainakin näkyy kuvaama ja sinne sitten jyvää tulee säiliin. Oho. Tässä tehdään monta asiaa samaan aikaan. Laitetaan pöytää taas vähän alaspäin, että ottaa nuo lakopohankki.
Eiffelit oli ihan täyttä lakoa ja tällä kerran painuttiinkin siinä kotona, että tuli ensimmäinen kiinniääminen tällä, että iskä vaan sanoi, että se pumpsahti sinne, hän ei vittin yrittääkään, koska se oli naapuri tuo nyykkäri vieressä, niin se sillä vissiin kiskovat sen sitten sitä pois. Ei sitä tarvinnut ruveta ryvettämään oikein paljon. Hitaasti tää niinku tavallaan puiminen onnistuu tällä hetkellä, kun tää lakoo, niin tässä joutuu ajaa hitaasti, että puimuri leikkaa kaikkia kahtoo, että ei oo kiviä oikein paljon tuolla, ettei mene puimurista mitään rikki. Sanoinkin tuossa videon alussa, että tämä on meidän viimeinen ohrapelto, että ja rehukki on kaikki jo tehty, että nää noita loput ajan varret pitäis niittää ja sitten noita liittejä ajoja, kyntöjä, tämmösiä perussyystyötä ja kalakiajoja, ruiskutusta ja tämmöstä. Että kyllä tässä vielä hommaa on ja perunat on vielä nostamatta. Meidän pikkunen määrä tää on nostamatta. Ei sitä oo. Ei oo puoltakaan hehtaaria ja tähän sitä ois semmonen 15 kertaa. Oisko ootapa, se pitää kerrota miettimään, ettei nyt oikein pahasti mene mönkään tämä. Olisiko yhteensä joku about 15 metriä kertaa niin 10, jotain 15 metriä kertaa 10 metriä, kun semmonen ala noin suunnilleen. Pikkasen pienempi, mutta jotain sinne päin kumminkin, että tästä on paljon mittaa. Ja perjantaina sitten tuo taksoverkkipäivä, niin silloin sitten nostetaan vaarinkaan peruna, että iskä ei luultavasti tuu sinne niitä sitten nostelemaan. Vaari semmonen harrastus tuo perunan viljely, että se on tuko omiin tarpeisiin viljelyä.
ulkomaan tästä pois, että ei tarvi enää tänne päähän tulla. Se tuo edessä oleva pelto pitäisi ruiskuttaa tässä syksyllä. Ja kyntää myös, ja sitten sen vieressä tuolla sähkötaloppien toisella puolella tuolla, tai myös tien toisella puolella sijaitseva pelto. Ne ja sitten siinä kotona se loppuosa ruiskuttaa meni. Kohta rupee sataamaan, kun näyttää vähän siltä uhkaavasti, kun nuo pilvet on noin tummia. Sitten jää tämä vaivaiset enää alle hehtaari tähän puimatta. Tai no, voi tässä joku hehtaari vielä olla. No, hehtaari tässä on jo vähän yli. Ärsyttäis vähän sitten, jos tänne sitten tulla, kun kumminkin tästä kotiin semmonen 6-7 kilometriä, että mikä on mikään mukava matka puimurilla korjatella ihan päivittäin tämmöstä matkaa, että tämmösen pienen palan takia tulla tänne. Ja siellä meillä on puita vaan semmos 33 hehtaaria ollut, ja sitten mitä naapurilla on, ja sitten yhdellä toisella kuin hyvää porukan jäsenellä, niin yhteensä alta 150 hehtaaria tulee puita vaan sisällettynä, mitä pikkusen naapuri tuota urakointia tekee tälle yhdelle paikalliselle marjatilalle. Puimista tulee semmonen 130 hehtaaria, ja sitten ihan 150 hehtaaria tuu, mutta kumminkin. Naapurilla on eniten tässä porukassa, ja sitten on meillä, ja sitten on yhdellä toisella jäsenellä. Että ei sitä nyt paljoa oo loppujen lopuksi. Tuossa päässä ja lopettaa tämä video. En tahdo taaskaan tämä puheenaihetta oikein olla. Tänne ei mulla kyllä ikinä ole.
tässä on aina semmoinen perusselitys, että ei ole puheaihe. Ilmasto tonnin vuosi laittaa melkein pois päältä. Mikään paras vilja on tässä pelossa, tämä on niin roskaa. Roskat, eli tämä niinku juolas niinku tässä pellossa, niin on vienyt tuota ohralta kasvutilaa. Aika paljon voimaa, että ei ole mikään puhtain vilja eikä paraskaan. Kirkonkylällä oli aika hyvää viljaa, mitä puitiin. Tuossa päässä ne kumminkin, vaikka kyllä sitä kierrokseen vielä voisi ajaa. Teleposti, mutta Aatto voisi tämän videon lopettaa ja sitten siinä samalla tyhjää. Voisiko torven laittaa nyt tuonne pitkälle? Vaikka ei se ole lähelläkään täynnä, mutta siinä mitään menetä vaikka kahtoo. Sammutaan puintikoneistoja ja täältä on kärryn viereen ja tyhjätään ja lopetetaan tämä video. Vilja ainakin pitäisi olla kuiva ja on sitten nää pikkusen paistanut aurinkoakin, että mitään todellakaan märkää tää vilja on. Naapurilla on vähän sen lommolla tuo kärry, mutta pääsi, että sillä vilja pysyy sisällä ja tulee sieltä uloskin tarpeen tullen. Laitan nyt tuonne taakse ja kiitos kuka teit tämän videon, laittakaa se tilausnappi siitä päälle ja samaten se kello ja sitten laittakaa peukku ylös jos piditte ja peukku ylös jos ette pitäneet, että kommentoikaa jotain sinne alas kommenttiosioon ja se olisi moro.